No niin, täällä sitä mennään eteenpäin. Täällä ja Pitäisikö sitä illalla vasta vai pitäisikö sitä nyt vasta jo nytten? Hipasta vielä hakemassa. Ottakaas nyt, kun tarttuu käsiin tää homma. Näin, täällä sitä mennään eteenpäin kovaa vauhtia ja meitsi näyttää Alkon ostoksia teille. Nyt sitä munalikööriä on, munalikööriä. Mun lempparia, mun ja VT:n suosikkijuomaa. Ja sitten on mun toistaks suosikki, tai mun yksi suosikki kans. Valdemar. Kummasta jo aloiteltas? Kummasta ottais ensimmäisen hömpsyn tässä sitten. Ja hyvää joulua meinaa. Pelikone sylki mulle sen verran rahaa, että tässä ollaan kyllä. Rahaa on niin, että ranteita vaan. No niin, sammutin kuvauksen äsken ja silläkin yskää on niin perkeleesti. Niin ei tee hyvää tällainen yskintä tällaisella tuulisella ilmalla. Ja mä oon tänään toi peruna vastaava myöhemmin, mutta ei mitään kiirettäviä kotiin. Kello on vasta, mitäs se on? 12 vastaa, vähän yli 12, ei mitään kiirettä kotiin. Tulee sitten ulkoiltua, ettei ole sisällä katselemassa piirrettyä, niin kuin jotkut sanoo. Äiten luona ollaan vaan katsotaan piirrettyä eikä liikuta, niin tässä sitä liikutaan, tässä sitä lenkkeillään ulkona. Ja tällaista, jos joku väittää, että lenkkeilyyn ei kuulu tällaiset juomat, niin kyllä mä tiedän oman tuntemukseni, mitä voi tehdä ja mitä ei voi tehdä. Jos mä lenkkeilen, niin mä lenkkeilen. Jos mä otan viinaa, niin mä otan viinaa. Siitä jo, se ei kuulu kellekään, mitä mä teen. Jos ne yhdistetään lenkkiin, että lenkkeillään ja otetaan viinaa, niin sitä voi yhdistää, jos kävelee hakemaan ne juomat sitten. Niin, tehdään niin, että eli tehdään sitten näin, että rasartaan korkit auki vaan täältä ja ei muuta kuin joululle sitten. Näin hyvä olo tulee, kun tulee hyvä hymy, kun tällaista juo. Ai juman kautta, tää on hyvää. Vähän lämmintä, taskun lämmintä, mutta menettelee. Menettelee. Näin, ei oo pussikaljaa nyt tällä kertaa. Mut tämmöstä pussi, vähän niinku tällaista. Mitäs se mukavampaa tässä istuskella ja nauttia joulukuun viimeisestä, toiseksi viimeisestä päivästä, niin jouluaattoa täällä. Rahaa on tullut kuin rakennusmestareilla ja veletään Valdemar ja joulukuussa naamariin. Joo, tämmöstä vähän erikoista videoa tulee teille täällä ja mitäs muut. Hyvin on mennyt päivä lähtenyt käyntiin tossa ja tossa mä vähän torkahdin ennen kuin mä lähdin liikenteeseen ja kun väsytti niin pirusti, kun puoli neljän aikaan aamuyöstä mä heräsin siihen, kun vesisade rummuttaa ikkunalautaan, niin kyllä siinä heräilee ja tommosta, niin ei saanut nukuttua kunnolla. Ja sit mä ajattelin, että ei tässä mitään, kun ei nukuta. Heti kun sauden päästäkin, niin taas kauhean rummutus alkaa, mutta sitten mä kerran torkahdin hetkeksi. Ja sitten se oli 7 jälkeen vähän nousi ylös ja nyt mä oon taas ylhäällä, se hetken päästä mä torkahdin uudestaan sitten ja tällaista. Mitäs tässä sen kummempaa? Joo, mä lähden hipsiin tästä eteenpäin ja meen oottelemaan puhelua, että koska laitetaan perunat kiehumaan ja vahditaan perunoiden kiehumista, niin mennään sitten sinne ja laittelen teille tällaisia herkullisia videoita, mitä saatte sitten katsella ja ihmetellä, että mitäs täällä tapahtuu meikäläisen kanavalla. Siellä se vaan istuskelee ja ottaa Valdemaria naamariin joulukuussa. Voi morjes, joku ihmettelee, voi morjes. Minkälainen juoppo siellä ottaa Valdemaria naamariin? Näihin kuviin ja tunnelmiin lähdetään eteneen ja sitten voi myöhemmin ottaa munalikööri ja naamari. Juu, mä lähden etene, ettei toi hajoa toi perkule, kun munalikööristä ei ole tehty vielä muovipulloa. Saisi tehdä muovipullon eikä lasipulloa, kun tuo lasipullo saattaa mennä nopeasti
nopeesti paskaks. Niin illalla saan sitten munalikööriä ottaa naamariin. Joo, ei muuta kuin mä lähden tästä eteneen tästä ja tämmöstä. Niin lähdetään tästä sitten kiitään eteenpäin. Joo, ei muuta kuin mennään sitten. Kamerankin mä otin aivan turhaan tuon järkkärin, että vois ottaa kuvia. Nyt vasta noi valotkin sammuu täällä, noi katuvalot. Ja tällaista. Niin ei, tässä sitten mulla sen ihmeempää. Mä jatkan matkaa sitten eteenpäin. Vai pitäisikö tähän jäädä dokaileen sitten? Tähän näin jäädä dokaileen sitten. Istun tähän näin ja dokaileen tässä. No käydään nyt tänne ylöskin katsomassa, kun te kuitenkin haluatte nähdä, minkälainen raide täällä lempäämässä on tää. Tää, kun tästä ei ole kävelty vielä kertaakaan, niin kävellään nyt tääkin tässä samalla kun täällä sitten ollaan täällä. Minkälainen voi lempäämään junaraideasema? Tämmönen on Tampereen, ei kun Lempäälän junaraideasema ja siinä on poliisilaitos ja tollasta. Tällainen on tämä raide. Tammerforsiin lähtee kohta, Lempäälästä lähtee Tampereelle kohta junia. Näin. Tämmönen. Paikka se täällä. Hei mitä? Joo, Meitsi se lähtee etenemään ja tällaista videoa teille tällä kertaa täältä Lempäälän keskustasta juna-asemalta. Joo. Mitäs muuta? Ei oikein muuta kuin Emma on hyvä peli. Suosittelen ja poliisit tulee siellä kohta vastaan. Siinä ne tulikin vastaan. Tämmöstä. Mä jatkan tästä matkaa ja katsotaan sitten taas jossain vaiheessa lisää. Näin, kun ei tunnele mitään tätä.